Remo täällä, Trophy Hunt jatkuu taas Hutin puolella. Täällä on Hutissa jäljellä kaksi semmoista trofia, jotka vois napata tästä näin. 53% tällä hetkellä, ja saas nähdä mihin se jää, mutta näitä Trophy Huntteja ei kyllä tuu tässä enää pitkään, koska mä nyt teen ne, että mitkä mä oikeesti niinku jaksan tehdä ja mitä mulla on motii haluta tehdä. Ja täällä on niistä kaksi. Suunta ylöspäin ja uutisotsikoiden tekijä. Hanki ensimmäinen divisioonan nousu Hoki Ultimate Teamin yksin pelikausissa. Ja voita mestaruus, missä taas on divisioonassa Hoki Ultimate Teamin yksin pelikausissa. Elikkäs. Tää on hyvin harvinainen ja tää on hyvin harvinainen, no. Mutta joka tapauksessa tää siis meinaa sitä, että pitäisi siis pelata yksi täyskausi ja niinku toivottavasti myös voittaa se täällä yksin pelikausissa. Nää siis näyttää tämmöseltä, että täällä on siis ideana pelata botteja vastaan. Ja sitä kautta niinku pelata Hoki Ultimate Teamin omalla tiimillä ja sitten nousta siitä niin ylöspäin. Ja mä en oo ikinä koittanut tätä, koska offline-pelit nyt ei ainakaan Hutin puolella nyt oo kauheasti kiinnostanut. Ne on kiinnostanut Hutin ulkopuolellakin vaan oikeastaan silloin, kun on saanut pelata vaan joillain tietyillä pelaajilla. Ja Hutissa, kun se on rajoitettu siihen, mihin sulla on varaa ja mitä sun joukkueessa on, niin ei tää oo niin paljon kiinnostunut. Mutta katsotaas, mitä tää nyt löytyy, jos koitettais se yksi kausi vetää läpi. Divisiona 14. Ja täältä voi valita. Viihdeliiga, osallistumisehdot, ei mitään. CHL, pronssikausi, supertähtiliiga. Ja täällä on ylenemisbonus ja divisionamestaruusbonus. Vähän niinku samaan tapaan kuin online-kausissakin. Ja tossa on tommonen pronssinen merkki. Meinaako se sitä, että mä nyt en oo mitenkään ihmeellisen meritoitunut täällä. No en kyllä todellakaan oo, mutta pitää nyt vähän katella, kun tää on nyt ihan uutta mulle vielä. Pitää vähän tutkia tämän pelin eri ominaisuuksien. Löytyy täältä joku Hoki Ultimate Teamin yksin pelitila. Supertähtiliiga, niin sinne kyllä varmaan voisi mennä. Ja tää on niinku varmaan tosi helppo sitten, tää Hutin viihdeliiga. Ja koska niinku viimeisimmistäkin trofihanteista on se tuttu linja tullut tutuksi, että mä nyt en kuitenkaan kauheasti jaksa sit loppujen lopuksi kuitenkaan panostaa tähän, että jos pistääkin vähän vaikeustasoon, niin sit se voi hyvin johtaa siihen, että mä en yhtäkkiä saakkaan sitä trofia ja mä haluaisin saada tämän videon yhdellä kerralla pakettiin, niin kuin siinä edellisessä, tai ekassa trofiantissa kävi, joka venähti yli 20 minuuttiseksi, niin mä koitan tätä viihdeliigaa. Ja tää siis näyttää semmoiselta, että mun pitäisi pelaa 4 peliä. Ja mä luulen, että tää on aika simppeli, mitä tää tulee olemaan, ja tommoselta näyttää siis, voi. Voi 95, 92, 90 ja vastuksella on sit jotain 50, 60. Jaa, jos olisi ottanut supertähtiliigan, niin sieltä olisi tullut NHL-pelaaja vastaan. Joten nyt mennään tänne ja otetaan ne 4 peliä sieltä. Joukkueen kemia 97. Te olette varmaan nähnyt aikaisemmin, mutta tämmöiseltä tämä tiimi näyttää siis tässä videossa. Kun mä menen hönäilee offlinein näillä äijillä. Onko tää niinku mitään semmosia juttuja, mitä saa laittaa? No niin, mä osaan valita vastustajan pelipaidan, se on kiva. Mä voin ottaa mun puna, musta, keltaiset pelin asetukset, otteluasetukset. Täältä ei saa laittaa, se on niinku valittu niinku väkisin tulokkaalle. No itse asiassa niin, se olisi ollut kyllä aika paha sitten, että se supertähtiliigas, niin se olisi tullut supertähti vaikeustasolla joka tapauksessa sitten heti alusta, ainakin ymmärtääkseni. Niin sen takia, kun tässä nyt miettii, niin olisi siinä kyllä supertähti konetta vastaan, niin kyllä se mulla kyllä aika tiukille vetää, että en mä nyt mikään semmonen libero niinku PS3 NRS saatto konetta viedä supertähdellä niinku vaikka 10 maalilla, mut ei täällä, ei. Katsotaan, jos sais jotain pyöritelty. Siis tää? Disconnect. Koska noin tulokkailla noin matsit, niin ne tulee varmaan ole oletettavasti aika helppoja loppujen lopuksi. Joten koostaminen aika tiukkaa. Ja olennaista on katsoa se, että paljon tuossa oikein menee sitä aikaa loppujen lopuksi. Sinne tuli sitten tappio rekordiin Disconnecti offline pelistä. Jihuu. Uusi yritys Victoria Ville vastaan. Jos nyt menee poikki taas sitten ekan minuutin jälkeen, sitten tässä on yksin pelikausissa joku bugi. Point shots down low. Kun mä olin ikinä edes kokeillut niitä, mutta heti ekan veto menee, koska ne varmaan menee sitten.
Tai sit tää on vaan tulokas. Okei, tää on tulokas. Tää ei muuten oo ihan tulokas, koska muuten toi aloitus ois onnistunut. Siis vitsi toi McDavid oli muuten nopee. Lämmer syöttö maali. Kato, kun en itse päässyt edes pelaamaan pitkään aikaan tässä, niin tää on enemmänkin semmoista niinku treeniä vaan, että pitkään aikaan päässyt pelaamaan, niin sit vaan tulee tänne ja vähän veivailee. Joo, tää on aika brutaali. Ja sit tää on kiva, että tässä aina kelata nää pelikatkot. Se on myös hyvä semmonen juttu. Oi, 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 toinen lämäri syöttömaali. Voisi tehdä silleen, että mistään muista paikoista ei saisi edes tehdä, paitsi... No joo, lämäri syötöistä. On tää aika nopeet kelaus loppujen lopuksi. Oi, oi. Baby, my baby. No, längistä. Joo, joo. Sitä McDavid on kyllä nopee. Siis, huh. Mä kattelin tota kuviota silleen, että toi vois kyllä toimia ihan oikeesti peleissä. Näin vois tehdä varmaan vähän useamminkin, mutta kokeilinpa nyttä. Nyt kun katsoo tota nauhoitusta, niin se on 33 minuuttia tällä hetkellä. Ja mulla olisi alus jotain säätöä, kuten muistatte. Siis tarvii oikeesti vielä 3 matsia. Elikkä vois sanoa, että tän vois... Tota noin, niin vetää 2 tunnissa tän trofin, voisin sanoa näin. Elikkä mulla menee vielä 1,5 tuntia, elikkä kyllä tässä menee vielä hetki, tulee tiukkaa koostetta. Chico-tiimi vastaa seuraavaksi. Siis oikeesti tossa niinku ois vaan valmiiksi päässyt kävelemään maali eteen. Tadaa. Että tästä nyt yhtäkkiä McDavid tuli suoraan vaihdossa. On tää silleen, että pystyy niinku omilla huttipelailla vaan mennä niinku ihan vaan testailee niitä ja sit sitä kautta niinku miettii, että kannattaako niiden kanssa mennä onlineen. No, on siinkin hyvä lähtökohta. Veemiimo veiviä. Tehäs maaliennätys. McDavid tuntuu taas nopeelta. Brutal. Vitsi, tää on kyllä... Siis, tää on ihan kuin treenes. Paitsi, että paikalla on katsojia. Ekaan erään. Joo. Hei, ne ei selosta enää. Ne ei se selostanut enää, kun Nash teki maalin. Nääs 16 plus 5, Forsberg 10 plus 6, Kessler 3 plus 16. Oli kyllä aika yksipuolista, etten sanois. Niin. Joo, mitä ne 2 viimeistä peliä vaan vedän silleen, että mä vaan oon ja annan pelirullaa. Teen ehkä 1 maalin. Nimittäin ton 1 matsin pelaamisessa meni yli 40 minuuttia jotenkin käsittämättömästi ihan vaan siksi, koska siinä on niin, no... Tuli vähän tehtyä niitä maaleja, mutta siis todellakin tää näyttää, että mulla on nyt siis 2-2 rekordi tästä kaudesta. Mitäs ihmettä? Otetaanko Pekkosläpärit? Miten noi pomppii tuolta? En mä... Ei se nyt noista kohdista kyllä nyt näytä menevän millään sisään tällä hetkellä. Ei vois vaan ratkaista tän peli, mutta kun...
No niin, vois ottaa ne kaksi pinnaa tästä. Tehdään vielä toinen, huvikse. Kyllä, 7 sekunnissa ehtii vielä, varsinkin kun saa puhtaan aloitusvoiton, niin kyllähän sieltä tullaan. En mä saanut yhtään niinku bacon slapperiin sisään, mutta tota... En mä tiedä tarkkaan mitä se tehdään, enkä mä siinä ikinä edes onnistunut tässä NHL 16, enkä 15kaan PS4. Eikö hetkinen, onnistuihan mä ennen kuin lataas ne päivitykset, aivan. Yhden pisteen tarvii, ja sitä varten... No toi nyt oli tommoset statsit nyt sitten. Joo, ykkös maalivahti siellä. Mutta tota... Tos vikas pelissä, niin jos tos mä koitin vaan noit peikosläpärit lukunottamatta viimeistä 12,1 sekuntia, niin nyt tässä vikas pelissä, kun tässä nyt ei mennyt kuin puoli tuntia taas, koska veti aika lailla ilman pelikatkoja, niin tässä seuraavassa pelissä voisi olla sallittua tehdä maali vain lämärisyöttömaaleilla. Jotenka... Oh, ja sieltä ensimmäinen! Aika kaukaa. Eniten lämärisyöttöjä yhdessä pelissä. Mä en saanut kuin yhden, enkä mä loppujen lopuksi noin 9 kertaa pääsin näköjään yrittää. Oi, ja sieltä taas, melkein samasta paikasta, ja kyllä pomppas. No, toisen sain. No niin, nyt oli jo vähän hienompi. Tähän lähempää. Ei se vaan nyt tähän loppuun mennyt. 3 maalia kuitenkin. Silleen, että yrittää koko pelistä. Että kyllä tässä näkee lämärisyöttöjen osalta, niin ei se ole mikään itsestäänselvyys, että... Kun ne asennot on siihen niin tärkeitä ja niitä kunnollisia asentopaikkoja, niin niitä kuitenkin saa aika harvoin loppujen lopuksi. Ja näin odotetaan ja otetaan ne sieltä, ne 2 troofia. Jos nyt vielä yhden. No. Noni, bling bling. Siinä on ensimmäinen. Ja siinä on toinen. Nousi tasolle 13 divisioon. 1,5 tonnia rahnaa. Ja trofihantti suoritettu. Tuplana. Ihu ja nää statsit näytti tämmöset. 28 ohjauslaukausyritystä sain aikaiseksi ja... Vaan 3 maalia. Kammaler Nash Kessler teki. Ja... Nyt se jääty tohon, mutta mä sain ne trofit niin ihan sama. Näkemiin tältä erää ja tää oli toiseksi viimeinen trofi, mutta hyvin todennäköisesti NHL 16 osalta. Ja se siitä niin ja jatketaan myöhemmin. Moi moi!